Tadam! Rahapodin jakso 334. Ostovoima. Where are you? On niin. tämän jakson nimi. Wo ist mein Kaufkraft? Ke? Ostovoimaa. Niin. Ware minne? Kaufkraft. Joo, just näin. Saksaa, Ruotsia. Me ollaan tällaisia Purchase power, whatever is it. Joo, just näin. Siis se on nyt kadonnut. Ja nyt tutkitaan, että mikä on se implikaatio, vaikutus kuluttajiin. Kyllä. Siis tämä on historiallinen hetki melkein. Se on niin kuin näin lyhyessä ajassa, näin syvälle sukeltanut, mutta mennään siihen sen jälkeen, kun me ollaan taputeltu muutama todella ajankohtainen aihe tästä alkuun, että saadaan vähän niin kuin veri kiertämään. Juuri näin. Ja Plug Power. Joo. Tämä lukee näissä kässäreissä ensimmäisenä. Joo, nyt näitä tulee liukuhihnalta. Plug Power. Ekaksi oli se Blast, Green Steel, vihreätä terästä jonnekin Inkose vai Hanko vai mikä oli sitten. 4 miljardia. Kansa hurraa! Aplodeja! Kyllä. Ja nytten eilen Plug Power ilmoitti, että ei siinä mitään. Jos ne pistää 4, me pistetään 6 miljardia tai vajaa 6 miljardia tämmöiseen vihreäseen vetyyn. Tehdään 3 laitosta ympäri Suomea. Ja Kokkola, Kristiinan kaupunki ja Porvoo. No niin, onneksi olkoon. Tämähän on oikeasti, tämähän on loistavaa, hei. Periaatteessa joo. Okei. Okay. Siis paperilla kaikki näyttää loistavaa. Jotenkin kun mekin nyt tunnetaan toisemme niin kuin tässä aika monen vuoden takaa, niin jotenkin niin kuin rivien välistä mä oon aistivinani, että sulla on joku sellainen niin kuin ikään kuin häiritsevä fiilis tästä kuviosta. Niin kuin kivikengästä tai jotain. Joo, kun kaikki muut Suomessa nyt hurraa, niin siis sinänsä on hyvä, että näitä investointeja tulee. Mutta miksi sä teet näin? Miksi sä näytät näitä? Tämmöisiä hipsuja vai? Hipsuja, niin. Tämmöisiä investointeja. Niin. Joo, no koska tämä nyt ei ollut ehkä niinku maailman top-yritysten investointeja Suomeen. Eikö? Tämä Plug Power, se on totta kai, se on niinku Jenkkien pörssissä listattu firma, on sillä pari jardia market capia sun muuta. Oikeasti. Mutta sinänsä mä sanoisin, että tämä menee ehkä vähän tämmöiseltä toivotaan osastolle. Me ei tiedetä tarkkoja syitä siellä taustalla, miksi ne on nyt tulossa tänne Suomeen. Ja investointi on iso, mutta ei tämä firma, niin se tekee saman verran liikevaihtoa kuin tappio tällä hetkellä. Ei sillä firmalla ole näitä rahoja investoida sitä 6 miljardia. No totta kai se on pörssiyritys, se voi lainata, mutta tällä hetkellä, kun katsoo millainen firma se on, jos se menisi hakemaan sitä lainaa, niin se olisi varmaan high yield lainaa, joutuisi laskea liikkeelle. Mitenkä niin? Onko tässä, se on kuitenkin 2 jardin kokoinen, että se ei nyt ole ihan mikään lilliputti. Voisiko se 4 jardin kokoinen, mutta joka tapauksessa, että tämä on tämmöinen tarinafirma. Okei. Niin, että ne lupaukset on jossain tuolla, mutta nyt oikeasti pitäisi riihikuivaa investoida se 6 jardia, jotta saataisiin nyt. Mutta eikö Teslakin ollut tarinafirma joskus? No on tarinafirmoja. Ja musta tuntuu, että tämä tarinafirma, täällä on niinku yli 25 vai 30 vuotta trackia jo, mutta se track ei ole tarinoinnista. Niin mä olisin mielellä ottanut vaikka sen Teslan tekemään näitä investointeja tänne. Okay. Et periaatteessa tämä voi pahimmillaan olla tämmöinen nykymallinen, jos tiedät, että olet kuullut nigerialaiskirjeet. Niitä lähetetään lemmenkipeille suomalaisille ja sen jälkeen tilit tyhjenee. Niin tässä voi olla tämmöinen nigerialaiskirjeiden valtiomuoto. On kerrottu, että tämä Plug Power haluaa tulla tänne, tekee 6 miljardin investoinnit, mutta lopulta tuleeko tästä nyt yhtään mitään? Onko nämä 3 paikkakuntaa, valtio, Business Finland hassaa vaan rahat ja ajat tässä tekemällä soppareita, tonttivarauksia, pistämällä sitä punaista mattoa firmalle ja mitään ei kuitenkaan tapahdu. Investointipäätökset on 25-26 vasta tehdään. Voihan se olla, että... Miksi ne tehdään vasta silloin? No, mitä siis nyt ollaan päätetty? No nyt ollaan kerrottu, että noi paikkakunnat ja tonne olisi kiva tehdä jotain vihreän vedyn tuotantoa. That's it. Niin, okei. Mutta kyllä mä niinku vähän sitten kuitenkin sillä kannalla, että me ei voida niinku olla niin ynseitä aina. Että niinku, eikö niin, että joku nyt kuitenkin haluaa tehdä jotain, niin hyvä on. Ja sitten niinku minimoidaan meidän omat damaget sillä, että siis eihän Suomen valtion tietenkään laita mitään fyrkkaa pöytään ennen kuin se investointipäätös on tehty.
Niinhän se on. Mä sanoin, että se laittaa ihan sikana rahaa tähän kiinni ja sitten saattaa vaikka parin vuoden päästä, niin Blue kertoo, että ollaan konkassa, meillä on muut projektit jossain muualla, me ei tätä tehdä, että pitäkää se 6 miljardin tunkkin ja me ollaan täällä hurrattu ja poltettu rahaa täällä Suomessa. Sanotaan nyt vaikka, että Block Power tämän jälkeen soittaisi nyt Kokkolaan, että hei, nyt tarvii tämmöinen brittiläinen mainostoimisto, tarvii 2 miltsiä, että saadaan tehtyä hienot visut ja videot ja kaikki, millä me tätä projektia markkinoidaan. Että nyt teidän täytyy panostaa tähän. Ja sitten Kokkola tyhmänä lähettää rahaa sinne, tiedätkö, miljoona tolkulla. Ei ne ole tyhmiä siellä, varsinkaan Kokkolassa, varsinkaan Vaasan tienoilla. Siis kyllähän ne nyt osaa tämän yrittämisen. Kyllä ne tietää, minkälaisia yrittäjät on. Että kyllä niitä pitää vähän niin kuin aisoissa siinä mielessä, että joo, että hei, että ollaan ihan samalla lailla, että tämä on hyvä juttu, mutta show me the money. Että niin kuin näyttäkää jotain konkreettista, tehkää jotain. Tässä on niin kuin roadmappi. Että jos te laitatte sen miljardin tänne, niin sitten me voidaan tehdä sen 200 tonnin mainoskompanjan. Jos te laitatte niin kuin sen toisen miljardin tänne, niin sitten niin kuin seuraava juttu. Mut eihän se niin voi olla, eihän. Että niin kuin valtio tai joku paikkakunta tai joku muu taho niin kuin lanaa tässä niin kuin maantietä niin kuin sileiksi ja sähköverkkoja niin kuin pystyttää ja muuta kivaa ennen kuin se tuotantolaitos on niin kuin lähtenyt käyntiin. No nyt pahoin pelätä, että sinne tehdään moottoritietä nyt Kokkola ja Kristinakaupunki ja Porvooseen ja rakennetaan tontti täyteen perusinfraa ja sitten mitään ei tule. Että poistuva elinkeinoministeri Lintilä, että hankisi seuraava kerran jotain oikeasti firmoja, jotka todennäköisemmin nämä projektit vie maaliin. Että nyt mä annan semmoisen 10% chanssi, että tämä etenee tästä Mä en ota kantaa siihen chanssiin, mutta musta tämä on kuitenkin hyvä juttu. No tämä on parempi kuin ei mitään, mutta mä en jaksaisi olla koko ajan vaan innostunut tämmöisistä todella tämmöisistä jokerikorttityyppisistä ratkaisuista, että missä ne on ne isot firmat, mitkä oikeasti aloittaa se projektin huomenna, kun siitä ilmoitetaan, eikä vasta joskus 5 vuoden päästä. Fine, hyvä. Siirrytään seuraavaan. Kyllä. Velkakattosopu. Mistä tässä on kyse? Tämä on tämmöinen usein toistuva show, joka tapahtuu Jenkeissä. Okay. Ja siellä homma toimii sillä tavalla, että liittovaltio, niin silloin on semmoinen käppi laitettu, että tietyn määrän vaan voi ottaa velkaa. Siis niin kuin nimellismäärä. Nimellismäärä ja sitten siitä täytyy aina päästä jonkinnäköiseen sopimukseen kongressissa, millä lakialoitteilla sitä nostetaan ja mihin asti ja mikä on se kokonaisratkaisu. Ja jos ei siihen sopimukseen päädytä, tiettyyn pisteeseen mennessä, milloin se nimellisraja tulee täyteen, tarkoittaa, että se liittovaltio menee sulkuun, se ei voi maksaa maksuja, ei lainanlyhennyksiä, ei korkoja, ei sosiaaliturvaa, ei liittovaltion henkilöstöpalkkoja, armeija, kaikki. Mutta eikö kaikki tiedä, että se on vaan niinku sitten ollaan niinku, eikö tämä kuvio ollut kiinnikin jossain vaiheessa? Mulla on sellainen hämärä muistikuva, että jengi oli palkattomalla niinku viikon tai 2. Siinä on semmoisia episodeja aina ollut ja tämähän on tämmöinen iso näytelmä. Mutta jos laitetaan tämä vähän perspektiiviin, niin siis Jenkkilässä on velkaa 31,5 niin kuin englanninkielistä triljoonaa, eli vissiin suomenkielistä biljoonaa, eli siis 31 000 miljardia. Kyllä. 31 000 miljardia on velkaa Jenkkilässä. Ja vuodesta 2020 sitä velkaa tuli 8 triljoonaa lisää. Siis tässä viimeisen 2,5 vuoden aikana. No 3 vuotta jotain siis semmoista. Siis koko velka on 31,5 triljoonaa ja viimeisen 2,5 vuoden aikana niin tuli 8 triljoonaa lisää. Tämä kuulostaa vähän tätä niin kuin kiihtymään päin. Kiihtymään. Siis mopo on ihan täysin lähtenyt käsistä siellä. Elikkä siis Norjan öljyrahasto, joka on niin kuin maailman suurin valtionrahasto, niin siinä on triljoona, siis 1 biljoona. Tässä menee nämä triljoonat ja biljoonat sekaisin, mutta jos puhutaan nyt, käytetään nyt väärin tätä niin kuin jenkkitriljoona määritettä tässä, ei kun puhutaan biljoonasta. Eli Jenkeissä tuli vuodesta 2020 8 biljoonaa lisää velkaa. Kokonaisvelka on tällä hetkellä 31,5 biljoonaa, eli 31 000 miljardia.
Ja Norjan öljyrahasto, se on suunnilleen biljoona, eli 1000 miljardia. About, joo. Se on niin kuin näin. Ja Suomen BKT on 240 miljoonaa. Ei miljardia, mitä mä siis puhun? 240 miljardia, eli 0,24 biljoonaa. Se on 24% yhdestä biljoonasta. Kyllä. Joo, eli Suomen bruttokansantuotteesta Suomen 4 vuoden bruttokansantuote vastaa yhtä Norjan öljyrahastoa. Ja vuodesta 2020 tähän päivään Jenkkilään on lisännyt 8 öljyrahaston verran niin kuin velkaa, ja sitä velkaa on yhteensä 31 kertaa Norjan öljyrahastoa, eli 31 biljoonaa. Ja siis mitä mielettömin asia on se, niin kun laitetaan tämä perspektiiviin, niin on se, että Jenkkilältä kesti 227 vuotta saadakseen ne ensimmäiset 8 biljoonaa velkaa aikaiseksi. Niin 227. Joo, ja siis minkä ikäinen toi edes on? Onko se niinku, milloin Jenkkilät niinku syntyi? Mut siis anyways. No se oli siitä alusta, 1776, vaan mistä niin, siitä eteenpäin. Jotain tollaista. Sitten oltiin suurin piirtein tuossa 2000-luvun vaihteessa ja saatiin se eka jos niitä on 31,5, niin on niitä ollut enemmän, mutta siis niin kuin jossain 50-60-luvulla vissiin ekat 8 biljoonaa. Anyways, nyt tämä uuden sopimuksen myötä, joka siis poisti tämän, että niin kuin Yhdysvaltain valtio joutuu defaulttaa lainoilleen ja laittaa niin kuin julkishallinnon kiinni ja sosiaalimaksut jäihin ja muuta ja näin poispäin. Niin nyt tämä katolla ei ole mitään rajaa vuoteen 2025. Et musa vaan kiihtyy ja tuolle pistetään lisää sinne ja kaikilla on hauskaa. Joo, ja jotkut on sitä mieltä, että vuoteen 2025, eli sehän on tähän on 1,5 vuotta jäljellä, kun tullaan vuoteen 2025, 1,5 vuosi, niin siinä aikana tullaan lisää sitä velkaa sen 4 biljoonan dollarin edestä, eli 4 000 miljardia. Siis 1,5 vuodessa. Siis tämähän niin kuin kiihtyy vaan tämä touhu. Ja nyt sitten nyt taas niin kuin vanhat Rahapodin kuulijat, niin niin kuin muistutan vaan siitä, että silloin kun tämä ensimmäinen koronadippi markkinoilla tuli, niin puhuttiin siitä, että oliko se, että niin kuin jenkkikorkopapereitakin myytiin kaksin käsin, niin olikohan tämä se niin kuin, hiilikaivoksen Kanarian lintu, se ensimmäinen merkki siitä, että kun niin kuin kakka osuu tuulettimeen, niin itse asiassa Jenkkien valtion papereista niitä ei koeta enää sellaisena turvasatamana niin kuin ne on koettu niin kuin iät ajat. No Jenkkeihin siinä tuodaan vaan lisää tuulettimia selvästi rajalle, jos sieltä rupeaa skeidaa siihen osuu. Kasvattaako tämä sun niin kuin luottoa siihen Yhdysvaltain niin kuin valtion velkaan? No pitää ymmärtää, miten se homma toimii, että Yhdysvalloissa niin siellä on köyhä valtio ja rikkaat asukkaat. Se on vähän sillä tavalla mentaliteetti ja se tuo sitä BKT:tä. Vähän niin kuin Italiassa. No jotain tämän tyyppistä. Eli siellä ei ole kiinnostuttu siitä, että niin kauan kun nämä valtion paperit menee kaupaksi, niin aina jos meillä on alijäämää, niin pistetään vaan uutta liikkeelle. Sillähän se katetaan. Ja se tulee tämmöisten sopimusten kautta. Ja se liittyy vähän siihen, että dollarilla on ollut, se on ollut niin kuin valuuttojen kukkulan kuningas, eli tällainen maailman valuutta, jolla myöskin sitä niin kuin, lainapaperi joutuu laskemaan liikenteeseen enemmän kuin omiin tarpeisiinsa. Se on liittynyt vähän tähän. Ja siihen asemaan liittyy taas sitten se, että se maailmanvaluutta takana pitää olla se maailman selkeästi isoin ja mahtavin talous. Ja nyt tämäkin asema on myöskin jenkkilöiden osalta vähän niin kuin uhattuna, kun on tullut EU ja varsinkin Kiina. No se on, että vähän kuin olisit punttiksella, mutta sitten sä huomaat, että tämä ei riitä. Sun pitää käyttää steroideja koko aika. Ja sitten kun sulla on sellaisia isoja pöniköitä, jauheet, mitä sä pistät, niin kaverilla on vielä isompi pönikä. Sun täytyy koko aika vaan suurentaa sitä pönikkää. Siellä on niinku 3 sellaista lihaskimppua siellä niinku punttiksella. Ja sä oot niinku aina ollut se iso jätkä. Ja nyt sinne niinku kävelee se yksi tyyppi, on treenannut ihan himona ja
vetänyt kaiken näköisiä steroideja ja sillä alkaa hauiksen ympärysmitta vastaamaan sitä sunkin hauiksen ympärysmittaa. Niin sitten kysymys kuuluu, että oot sä sitten enää kukkulan kuningas? Mutta ehkä me ei nyt kannata sen enempää jumi jäädä tähän, että todennäköisesti tämä diili nyt saadaan maaliin. Siitä on hyvät ehdotukset tehty, sitä ei lopulta vielä hyväksytty tällä hetkellä, kun me nauhoitetaan tässä. Heitetään nyt, että 1,5 vuotta 4 triljoonaa, eli 4 000 miljardia laskettaisiin lisävelkaa liikkeelle ja ehkä rullattaisiin niitä vanhoinkin siinä samalla. Korotta, mitä ne on tällä hetkellä. Jenkkikuluttaja tai siis oikeastaan veronmaksajan osuus näistä liittovaltion kuluista, tai lähinnä se osuus, että mitä nämä korot jo tällä hetkellä meinaa näistä liittovaltiokuluista, että Jenkeissä on isot puolustusvoimat, siellä on isot korkomaksut ja ei siihen paljon muuhun kohtaan enää jääkään mitään, mutta täällä on nämä tämmöiset suunnitelmat tästä vihreästä siirtymästä sun muut, niin nehän näitä triljoonia nyt oikeasti siellä aiheuttaa tällä hetkellä. No, yhdessä kaiken muunkin kanssa, mutta joka tapauksessa niin tämä McCarthy, joka on siis republikaani, joka on käynyt näitä neuvotteluita Bidenin kanssa, siis demokraattien edustajan kanssa, presidentti Biden, niin tämä McCarthy on joutunut, niin se yleinen tunnelma nyt näistä keskusneuvotteluiden niin jälkeen on se, että McCarthy on tullut hyvin paljon vastaan tässä kuviossa. Ja nyt on sellaiset ikävät tyypit siellä niin kuin laittamassa tämän McCarthyn pihalle tästä niin kuin neuvotteluaseman roolistaan. No eikö hänellä ollut vaikeuksia päästä siihen rooliin? Hänellä oli niin kuin tosi tiukkaa päästä siihen rooliin, niin nyt jää nähtäväksi, että vaihdetaanko hänet johonkin muuksi ja onko niin kuin peli taas vihelletty poikki. Ja palaako tämä velkakattokriisi vielä niin kuin lehtien ja median palstoille? Se jää nähtäväksi. No varmasti palaa. Tämä ei ole välttämättä vielä ihan niin kuin taputeltu tämä kuvio. Ja jos niin kuin tavallaan vähän vertaa, niin kysehän on se mistä väännetään ja miksi republikaanit on ollut niin käärmeissään, niin on just nämä niin kuin tavallaan Bidenin tällaiset vähän niin kuin keskeltä vasemmalle kallella olevat hankkeet. Ja sitten tämä niin kuin velkautumisaste ja kaikkea tällaista, että eihän tässä ole niin kuin mitään järkeä, kun tämä vaan kiihtyy ja kiihtyy. Ja sitten taas se niin kuin demokraattien keskuudessa, niin se on se, että tämä on ihan sama, että tätä velkaa, mehän voidaan vaan ottaa lisää velkaa, että otetaan nyt johonkin järkeväänkin välillä. Mutta jotenkin tuntuu, että tässä velanotossa, niin siellä on se viimeinen tulppa lähtenyt jo irti. Että tässä ei ole mitään järkeä tässä koko hommassa. Se voi olla, että niin kuin, tuossa on niin kuin, me ollaan tässä tilanteessa, missä tosiaan tämä musiikin loppuu soimasta kohta ja sitä yhtäkään tuolia ei enää ole. Mutta siis tässä voi kestää 10 tai 50 vuotta vielä, mutta jotenkin tuntuu, että tässä... Joo, ei se tähän kaadu, ei se tähän sopimukseen kaadu, mutta... Ei, mutta siis niinku merkkejä on siis ollut ilmassa ja meitä huomattavasti fiksummatkin tyypit on ollut ja puhunut siitä, että hetkinen, että miten tämän niin kuin USA-dollarin niin kuin luottamuksen käy ja että ensimmäisiä merkkejä mahdollisesti on ollut jo ilmassa ja tämä on tällainen niin kuin pitkä kehitys, kun puhutaan kuitenkin maailman suurimmasta taloudesta, niin tämä on tällainen niin kuin supertankkeri ja gigatankkeri, eli se tosiaankaan ei käänny vuodessa tai 5, vaan ehkä 10 tai 20, mutta ollaan tässä jo tultu aika monta vuotta. Mä puhuisin tämän tyyppisissä asioissa ehkä mannerlaatoista ja niiden liikkeistä. No niin, okay. Ne on tosi hitaita, mutta sit kun tapahtuu törmäys, niin sitten ryskyy kunnolla. Ja niin. Se on niin kuin tsunamit ja tulivuorenpurkaukset ja kaikki. Niin ne on harvinaisia, mutta sitten kun tulee, niin tulee kunnolla. Juuri näin. Ja ehkä se, mikä on sitten kuitenkin taas puhuu jenkkileiden puolesta, niin on se, että niillä on siis kuitenkin se talous on aika ketterä, vaikka se on niin kuin maailman suurin. Eli siellä niin kuin pistetään, niin kuin tiedetään, niin jengi lähtee pihalle. Elon laittoi ihan huvin vuoksi niin kuin Twitteristä niin kuin 3/4 jengistä pihalle ja mikään ei muuttunut. Ja se mentaliteetti on se, että aina sitten kun tulee se kriisi, niin siivotaan se pöytä laakista parin kuukauden aikana, pyyhitään puhtaaksi ja sitten aletaan uudestaan pikailemaan.
Siinä kun taas joku EU-malli niin on sellainen, että mihinkään ei tartuta, koska se aina suututtaa jonkun ja halutaan olla ikään kuin kavereita ja kinataan keskenään, mutta mitään ei tapahdu ja näin ollen niin talouden tuottavuus ei ainakaan muutu miksikään. Mutta me seurataan tätä. Me seurataan kun hae laivaa. Joo. Sitten valtion osakeomistukset hyötykäyttöön, kysymysmerkki. Mistä tässä on kyse? No nyt sieltä tuli törähdys työeläkeyhtiöstä. Risto Murto on nyt sitä mieltä. Hän on nyt katsellut valtion omistuksia tarpeeksi kauan. Okei. Okay. Et siellä on iso chunkki kaiken näköisissä strategisissa omistuksissa kiinni, ehkä eniten Fortumissa ja Nesteessä. Okei, okay, joo. Ja idea on se, että pitääkö valtion olla näin massiivinen omistaja? Onko sillä mitään perusteltua syytä enää tässä maailman tilanteessa? Vai pitäisikö sieltä irrottaa, eli suomeksi myydä osa niistä pois ja siirtää johonkin toisen näköiseen sijoitukseen tai en mä tiedä, voihan sillä tilkitä vaikka valtion tai lyhentää valtion velkoja. Nesteessä ja Fortumissa tosiaan 70% valtion pörssisalkun arvosta. Eli valtio omistaa osakkeita. Niin kun otetaan se pörssilista, niin ne isot yhtiöt isojen yhtiöiden osalta niin omistaa osakkeita niin kuin yli puolessa niin kuin Suomen pörssiyhtiöistä. Ja sitten jos, ei nyt mennä tähän tarkemmin, mutta jos miettii vaikka pari viime vuotta ja vaikka Uniperia ja kaikkea, niin onko tämä nyt se taho, mille Suomen kansalainen haluaisi antaa käytännössä rahansa hoidettavaksi? Sitähän tämä oikeasti on. Että onko se taho nyt se valtion omistajaohjaus ja ehkä sitä kautta Solidium ja muut, se järkevin taho, joka tätä varojen hoitoa tätä kautta tekee? Siis valtio on ollut perustamassa Nestettä ja se on menestystarina ja se on ollut hieno juttu, mutta sitten toisaalta viimeisen 15 vuoden aikana niin valtio on ostanut niin kuin lisää yhtiöitä vähän sieltä, täältä ja tuolta. Jolla ei alun perin ollut mitään tämmöistä virkaa. Totta kai monet valtioyhtiöt on esimerkiksi peruja vaikka siltä ajalta, kun maksettiin sotakorvauksia Venäjälle. Et nyt valtio vaan niin kuin pisti tehtaita pystyyn ja rupesi tuottaa jotain. Ja sen jälkeen, kun oli sotakorvaukset maksettu, hetkinen, näähän voi niin kuin tehdä jotain muutakin nämä firmat ja tuottaa tuotteita. Ja sitten niistä on tullut ajan kanssa kaiken näköisten fuusioiden ja muiden koukeroiden jälkeen pörssiyhtiöitä. No tässä on nyt tämä Fortum-keissi taustalla, joka näyttää miten hyvin näissä kuvioissa niin kuin valtiofirma onnistui. Tästä ollaan puhuttu aikaisemmin, ei mennä enää siihen, mutta niin kuin, jos ei muuta, niin voidaan vaikka verrata siihen niin kuin ainaiseen vertailukumppaniin Ruotsiin, Ruotsin valtio omistaa pelkästään 2 lafkaa, eli siis SASia, siis lentofirma, ja Telia. Niille riittää 2 lafkaa ja Suomessa pitää olla sitten 15-20 eri firmaomistuksessa. Miksi? Se on näin. Ja sitten joku sanoo tähän, että hei, sehän on hyvä, jos valtiolla on niin kuin osakesijoituksia, että valtionhan on ikuinen sijoittaja, että jotkuthan on meidänkin kuulijoista ehdottanut sitä, että hei, että valtio laittaa fyrkat tonne maailmalle ja antaa sijoitusten kasvaa siellä korkoa korolle ja sitten jossain 100 vuoden kuluttua tai 200 vuoden kuluttua niin voidaan poistaa verot kokonaan Suomesta, että sehän on kuin hyvä asia. Tai vaihtoehtoisesti tavalla tai toisella esimerkiksi valtion eläkerahastoon siirretään niin kuin Solidiumin rahat, 7,5 miljardia ja lähdetään niin kuin, annetaan niiden kasvaa jonkun matkaa ja sitä aletaan niin kuin, näin rahastoiduilla rahoilla niin suuremmassa määrin rahoittaa sitä meidän eläkejärjestelmää, joka syö sen 4 meidän työnantajan palkkakuluista. Nämähän olisi niin kuin, siis sinänsä tällaisia, niin kuin, onhan tässä niin kuin vissi perä, mutta sitten toisaalta me ollaan huomattu, niin kun valtio omistaa niin kuin äänienemmistön jostain firmasta, niin sitten se tarkoittaa sitä, että se valtion ohjaus, se poliittinen taho ja sitten virkamiehiä sekaisin sinne, niin ja sitten on hallintoneuvosto ja hallitusta ja poliittinen taho on sellainen, joka ei eläessään niin kuin oikein ymmärtänyt, mikä osake on joskus aina välillä. Eiköhän se oikein anneta omistaa, että se on jotenkin no-no. Joo, niin siitähän ei tule kuin sutta ja sekundaa, että ehkä tässä sitten niin kuin
Se, mikä voisi toimia, on se, että omistetaan promille kaikista maailmanyhtiöistä maailmassa, jolloin se ei synnytä kenenkään poliitikon niin kuin intohimoja mihinkään suuntaan. Mutta nyt siis Risto Murtokin, joka on oikeasti niin kuin, siis ihan fiksu mies, niin hänkin on ehdottamassa, että näistä omistuksista voi siirrottaa sen 8-9 miljardia, vaarantamatta valtion jotain strategisia intressejä, mitä ikinä ne nyt onkaan. No, tässä on vähän se, että jos valtion possaa nyt se, että siellä on pari isoa firmaa, 15 vähän pienempää firmaa, niin eihän kukaan varahoitaja tämmöistä possaa tekisi. Että täällä on pari riskikeskittymää, jos puhutaan nyt riskikeskittymistä. Fortum, me kaikki tiedetään, mitä siinä on tapahtunut viimeisen parin vuoden aikana. Neste, niin se oli varmaan alun perin tehtiin sen takia, että pystytään huoltovarmuuden takia turvaamaan sitä, että meillä on oikeasti jalostamot ja saadaan polttoainetta ja öljyä ja kaikkea täällä. Tilanne on ehkä vähän muuttunut, mutta taas muuttunut uudestaan nyt tämän NATO-hommankin myötä, että jonkinnäköinen huoltovarmuuskuvio siinä pitää olla, mutta tarkoittaako se, että pitää olla yli 50 pinnaa, riittäisikö vähempikin? Ja toisaalta, jos puhutaan niin kuin markkina-arvomielestä, niin Nesteessä se kaikkein arvokkain osa on se uusiutuva tuotanto, joka on taas aivan täysin poliittisten päätösten varassa, mitä muissa maissa tehdään, koska sinnehän sen pääosin ne biotuotteensa myy. Eli loppupeleissä voi olla, että riskimielessä esimerkiksi Nestekin voisi olla semmoinen, että sitä kannattaisi nyt, jos se on niin kuin huippuhinnoissa, niin dumpata pois. Fortum, no me kaikki tiedetään, että tämä homma ei toimi. Et valtion ehkä pitäisi enemmän keskittyä semmoista niin kuin bisneksen pyörittämiseen, että miten vaikka energiamarkkinat toimii Suomessa. Et ennen kuin tuli nämä koronat ja energiakriisit ja kaikki, niin paljon puhuttiin siitä sähkön siirtohinnoista. Ne oli oikeasti aika karsealla tasolla. Ja se on niin kuin unohdettu ihan täysin tästä kuviosta. Että kun valtio lähtisi ehkä näistä omistuksista pois, niin se voisi oikeasti tämmöisen reguloijana keskittyä näiden markkinoiden toimivuuteen ja siellä sitten ohjata näitä firmoja omilla päätöksillään, kun se ei ole itse omistajana mukana siellä. Näin. Ja sitten niin kuin ylipäätään sellaisena huomiona, jos perutetaan vähän niin kuin holistisemmin niin kuin helikopteriperspektiivistä katsoa tätä, niin kannattaako Suomen valtion ylipäätään omistaa mitään suomalaisia yhtiöitä? Et eikö se ole niin, että niin kuin vähän voisi sanoa, että jos me leikitään, että Suomen valtio on olemassa sellainen kaveri tuossa koulun penkillä kuin Suomen valtio, niin opetetaanko sille, että hei, et laita kaikki rahat yhteen koriin ja niin kuin, siis varsinkin omalle markkinalle. Et sitten kun Suomen valtiolla menee huonosti, koska Suomen taloudessa menee huonosti, niin sitten myöskin Suomen talouteen tehdyt sijoituksetkin, niilläkin menee huonosti. No periaatteessa... Että olisiko tässä niin kuin riskinhajautuksen kannalta vähän fiksumpaa niin kuin laittaa ne fyrkat ympäri palloa? Riskinhajautuksen kanssa, jees, mutta luottaako Suomen valtio, että Suomi on se tämän homman voittaja? Että Suomi oikeasti on se kovin maa, mikä rokkaa tästä eteenpäin 10-15 vuotta. Silloinhan ne rahat kannattaisi pitää täällä Suomessa. Mutta se, mitä tässä nyt on käynyt viimeisen 15 vuoden aikana, mitä me ehkä sivutaan seuraavassa aiheessa, on myös se, että näin ei ole ehkä käynyt tässä. No ei. Et pitäisikö katsoa itse peiliin ja huomata, että ihan vaan riskihallinnan syystä kasvu ei tule täällä olemaan nyt kovinta, mitä löytyy, pistetään ne rahat jonnekin muualle. Juuri näin. Mutta nytten siirrytään tähän varsinaiseen isoon pääaiheeseemme nimeltä ostovoima. Breaking news, herätys. Palkansaajat palautettu takaisin 14 vuoden takaisin elintasoon. Nyt pysähdytään tähän. Kelataan vähän, mitä tämä tarkoittaa. Eli ostovoima tarkoittaa sitä, että on nimellispalkat ja sitten on niinku reaaliset palkat. Eli tarkoittaa sitä, että yleensähän palkat tikkaa ylöspäin, eli nimelliset palkat nousee. Ja sitten niistä tietty lähtee verot, eli mitä jää niinku käteen. Mutta joka tapauksessa, että sillä käteen jäävällä osuudella, mitä sillä pystyy hankkimaan? Mimmoisen monta neliötä sillä pystyy hankkimaan? Mimmoisen auton sillä pystyy hankkimaan? Paljonko ruokalasku on kuukaudessa tästä nettopalkasta? Niin tämä on se ostovoima. Tätä suhteutetaan tiettynä ajanhetkenä aina ja katsotaan, että miten se kehittyy. Niin, eli se tarkoittaa siis sitä, että jos mulla on vaikka 100 tonnin kuukausipalkka, niin sehän kuulostaa hyvältä, mutta jos se ostovoima on haihtunut tuhkana tuuleen ja se 100 tonnia ostaa
1 litran maitoa kaupasta, niin se ei ole välttämättä hyvä asia. No se voi olla, että sä oot köyhempi kuin se kaveri, joka sai 10 vuotta sitten palkkaa vaikka 50 tonnia. Koska hän sai sillä 50 tonnin palkalla silloin enemmän ostettua isomman osuuden purjeveneestä, isomman auton, kämpän, kaikki tämmöiset. Kun kaikki nämä kulut juoksee samalla, kun palkatkin kasvaa, ja näistä saadaan se ostovoima. Ja nyt siis ostovoima on palautunut samalle tasolle kuin vuonna 2009. Kyllä. Mutta siis silloin me mennään takaperin tässä näin. No, nyt me mennään pakitetaan. Yleensä tämä on, että ostovoima on tässä matkan varrella vahvistunut. Ihmisillä on enemmän mahdollisuuksia tehdä asioita, mutta nyt tässä kriisin aikana me ollaan pakitettu isosti. Kaikki muistaa semmoisen leffan, mitä mekin nuorina kollegoina katsottu, Paluu tulevaisuuteen. Michael J. Fox kiipesi siihen DeLoreaniin. Väänsi siitä kaasukahvasta ja sitten lähetti. Sitten se ulisi ja sitten se räjähti ja sitten se katosi. Se syöksy sinne, vähän niin kuin, sinne mentiin sekä syvälle tänne menneisyyteen että vähän tulevaisuuteen. Se oli aikamoinen vekoti se DeLorean. Mutta jos se oli paluu tulevaisuuteen, niin nyt Suomen osalta niin se on paluu menneisyyteen. Joo, nyt paluu menneisyyteen. Kaikki on pelannut vaikka Monopoly-peliä ja sieltä kun sä otat tietyn kortin, että hei, kulje takaisin lähtöruutuun. Niin se lukee tällä hetkellä, kulje takaisin 14 vuoden takaiseen lähtöruutuun kulkematta kassan kautta. Se on se, mitä nyt oikeasti on tapahtunut. Jengi ei vaan taju sitä. Ne tuijottaa sitä, että okei, mä saan tämmöistä palkkaa, sit jää nettona tämmöistä, mutta sillä palkalla, mitä nyt tulee, niin sillä ei oikeasti tee juurikaan mitään verrattuna esimerkiksi edelliseen tai toissa vuoteen. Sun pitää nyt palata sinne vuoteen 2009, niin sitten me ollaan suurin piirtein samassa tilanteessa. Ja siis tässä niinku pieni tauko myös tähän. Mistä tämä johtuu, että tämä ostovoima on palautunut noin kauas taaksepäin, niin se johtuu siitä, että meillä on ollut niinku lähiaikoina aivan tolkuton inflaatio, joka on siis nostanut kaiken hintoja. Ja se, että inflaatio nyt on niinku laskemassa, inflaatio on siis luku, joka kertoo sitä, että miten paljon hinnat on noussut viimeisen kauden aikana. Vaikka ostoskorin vuosimuutos. Juuri näin. Niin vaikka se inflaatio on laskemassa, niin sehän ei tarkoita sitä, että vaikka nyt inflaatio menisi nollaan, niin sehän ei tarkoita sitä, että meidän ostovoima palautuu. Ei. Vaan se tarkoittaa sitä, että se meidän ostovoima ei enää heikkene. Tai se heikkenee hitaammin. Jos se menee nollaan, niin se ei enää heikkene. Mutta yhtä lailla niin se ostovoiman heikentyminen, mikä on syytä siitä, että meillä on ollut korkea inflaatio, niin se jää. Eli käytännössä, kun inflaatio nyt on rokannut, niin se on, sanotaan näin, että hehtaarilukemaltaan meillä on ollut 20% niin kuin kokonaisinflaatio tässä 20 vuoden aikana. Siis parin vuoden aikana, 1,5 vuoden aikana, mitä ikinä. Siis ei vuositasolla, mutta niin kuin yhteenlaskettuna. Niin, semmoinen ajanjaksolta. Niin, otetaan se niin kuin silloin, kun inflaatio lähti niin kuin nousemaan, kiihtymään ja tähän hetkeen asti, niin onko se nyt jotain 15-20%? Nyt mä en vedä hihasta, googlettakaa se tarkka luku, mutta joka tapauksessa sanotaan, että se on niin kuin 15-20%. Niin se tarkoittaa sitä, että nyt jos inflaatio menisi nollaan, niin me ollaan hävitty toi määrä ostovoimassa. Ja sen takia me ollaan nyt siirrytty 14 vuotta takaperin historiassa meidän ostovoiman osalta. Totta kai etuuksia ja palkkaa on pikkusen justerattu ylöspäin tässä matkan varrella, että siitä osa tästä hävitystä on saatu takaisin. Mutta se, että me ollaan rajusti pakkasella tällä hetkellä ja se ostovoiman lasku on ollut nyt suurinta ja kun nämä katsoo vielä, miten heikkoa tämä on ollut tämä ostovoiman kehitys tällä edeltävällä periodilla, niin nyt me ollaan oikeasti faktisesti rullattu takaisin vuoteen 2009. Ja meidän pitää nyt tottua siihen. Me ollaan nyt siinä vuodessa 2009. Martti, mä kerron sulle, mitä oli vuonna 2009. Kerro. Okei. Silloin radiosta soi Lady Gagan Poker Face. Onko tuttu? On. Kuuminta hottia. Kyllä. Eli kelpaa sulle. Kyllä me ollaan kelpaa. Nyt vuonna 2009 tässä. Joo, eikö se oli ihan hyvä biisi. Sun taskusta ei löydy iPhonein uusinta mallia. 14. Ei. Sieltä löytyy iPhone 3GS. Siinä on 3? Älä viitti. Se on iPhone 3. malli. Siinä on varmaan hienous oli se, että siinä oli 3G. Niin. Ja näyttö. Joo. Ja sitten
ei sillä nyt varmaan ihan video katettu vielä. Ei välttämättä. Ja sitten se, mistä porukka hehkutti, oli se, että semmoinen uusi startup-firma oli just lanseerannut vuotta aikaisemmin tämmöisen Tesla Roadsterin, eli ensimmäinen malli. Niin, ensimmäinen auto. Niin, sanotaan näin, että ensimmäinen Tesla-auto. Niin, lanseerattu sillä tavalla, että eihän niitä nyt Suomessa ollut. No ei. Sä näit jossain uutisissa, että semmoinen jossain Kaliforniassa yksittäinen Tesla Roadster pyörii. Joo, ja yksi ammuttiin taivaalle kiertämään maapalloa. No se tapahtui myöhemmin siinä. Niin se oli vasta myöhemmin, joo. Ja sitten Suomen bisnesmaailmassa kuumin kolli oli siihen aikaan Olli-Pekka Kallasvuo, Nokian toimitusjohtaja. Niin. Muistaaks kukaan tämmöistä hessua enää? Tässä on paljon vettä virrannut Nokiassakin ja Vantaanjoessa sen. Nokia oli vielä niin kuin kännykkäbisneksessä ihan tekijä. Oli. No Teslallahan oli 3GS, hei, come on, joku hikinen malli, minkä iPhonella siis oli. Sorry, iPhoneilla oli 3GS, eli siinä oli se huippu siinä. Ja sanotaan näin, että monesti käytetty Nokia jonkinnäköisenä esimerkkinä, niin Steven Elopista sitten on ollut mitään havaintoa. Että Burning Platformit ja kaikki. Että ei mitään. Ja voi olla, että tässä myös kävi semmoinen pikku käpy, jos nyt Nokiasta puhutaan. Että oikeasti ne etti silloin joskus Kallasvuolle seuraajat, okei, että tämä sun kännykkälinjasto, niin tämä nyt ei pärjää nyt noille iPhoneille. Siellä tuli 3GS ulos. Et me löydettiin nyt tämmöinen Elon, mikä sitä kaverin nimi nyt oli sitten, niin siinä saattoi mennä kirjaimet sekaisin. Niiden piti tuoda Elon tänne Suomeen, pyörittää tätä Nokian kännykkäbisnestä. Hän oli just tehnyt Roadsterit Teslalle ja kaikkea, siis semmoinen niin kuin nouseva stara. Niin, ja PayPalille rahastanut muutaman 10 miljoonaa itselle. Mutta sitten jostain syystä niin siinä faksissa niin tulkittiin vähän huonosti sitä vikakirjanta, että se oli Elop. Ja täältä tuli Australiasta joku ihan täys hazardi. Niin, ei Etelä-Afrikasta, vaan Australiasta. Niin. Meinaat sä, että Elon ja Elop meni sekaisin tässä? Mä luulen, että tässä kävi sillä tavalla. Ja tämä käänsi oikeastaan sen Suomen valtion suunnan. Koska Nokiahan oli se top-dokki siihen aikaan. Kyllä. Se rulletti ihan täysin ja se kertoi, että tähän suuntaan mennään, nämä koulutukset pitää olla kondiksessa, tämä on se verolinjaukset, nämä me tarvitaan, lennättäkää nämä vieraat tänne. Siis, ja kaikki. Kaikki, jotka oli Nokialla duunissa, niin niillä oli kyllä ne oli siis kingejä kaupungilla. Valtiohallinto söi Nokian johtajan kädestä. Joo. Mutta siinä kävi nyt tämmöinen, että siinä faksissa taisi olla pikku typo ja siitä lähti sitten Alamäki liikkeelle. Just näin. Ja tuosta palatakseni vielä siihen prosenttiin, mikä Alamäki tässä on ollut, niin siis nettomääräisesti niin tämä inflaatio on syönyt siis 8,1%. Eli siis tämä 8,1 on se määrä, mitä suomalaisilta on ostovoimaa kadonnut tuhkana tuuleen. Se nettovaikutus tässä. Se nettovaikutus, kun on laskettu kaikki 1,5 vuoden inflaatiot yhteen, joka on jotain päälle 10-15%, ja sitten siitä palkankorotukset toisaalta niin kuin joka on, niin kuin vähentää sitä efektiä, niin se nettovaikutus 8,1% takapakkia palkansaajien reaaliansioista. Ja tällä mennään 14 vuotta takaperin näihin tunnelmiin, jossa mä väittäisin kyllä, että niin kuin tällainen niin kuin besservisseri kun olen, niin mä väittäisin kyllä, että siinä vaiheessa se iPhone 3 oli kyllä jo niin kuin ihan ylivoimainen kaikkea siihen, mitä Nokialta tuli. Mutta ei suomalaisten silmissä, Suomalaiset ei ymmärtänyt sitä. Ei vielä Nokia vissiin teki tällaisia kännyköitä, jossa oli näppäimet. Mutta niin, tai kärmepeli. Tai no sitäkin, että näin. Mutta siis se oli sitä aikaa. Ja siis tämä on aika jännä, että siis viimeisen 15 vuoden aikana niin Suomen BKT ei ole käytännössä kasvanut yhtään. Ja viimeisen 15 vuoden aikana niin se niin kuin Suomen talouden tuottavuus ei ole kasvanut jonkun verran, mutta ei juurikaan yhtään. Ja sen viimeisen 15 vuoden aikana Suomen talous on kiihtyvään tahtiin, sen vaihtotase on kiihtyvässä tahdissa negatiivinen. Eli kaikki paha on tapahtunut sen finanssikriisin jälkeen. Me ei olla niin kuin päästy tässä oikein millään tavalla mihinkään. Suomen talous on pysähtymäisillään.
Ja sekin niin kuin, palkansaajien reaaliansiokasvu, mikä me ollaan nähty, niin se lähti nyt sitten tämän niin kuin viimeisten parin vuoden inflaation kiihtymisen myötä 14 vuotta takaisin menneisyyteen. Ja tämähän keskimäärin joku teistä on saattanut palata 30 vuotta takaisin, koska kulutus keskittyy sen tyyppisiin, mitkä kohtaa eniten sitä inflaatiota ja ostovoiman heikentymistä. Joku on voinut tehdä jotain pientä torjuntavoittoa, että tässä on tullut vain 2% turpaan niin sanotusti. Mutta keskimäärin, siis näin lyhyessä ajassa näin iso tiputus. Ja tätä tiputusta ei kukaan halunnut. Nyt se on vaan tullut ja sen kanssa on elettävä. Juuri näin. Ja sitten toinen, okei, nyt puhuttiin palkoista, mutta sitten niin kuin, jos mietitään, niin kuin, mitä se niin kuin, paluu menneisyyteen tarkoittaa asuntojen hinnoissa. Eli vuonna 2009 keskimääräinen neliöhinta oli koko maassa 1 934 € per neliö. Niin kuin vajaa 2 tonnia. No kyllähän sillä 2 tonnilla per neliö, niin nythän se tuntuisi jo melkein erikoistarjoukselta. No pääkaupunkiseudulla neliöhinta oli keskimäärin 2894. Eli siis piiru vajaa 3 tonnia neliö, joo. Joo. Ja muualla Suomessa sitten 1500 €. Näin. Siis tämä oli siis 2009. Ja jos verrataan nyt sitten, mikä se tilanne on nyt tänä vuonna, kun näistä innoista on alkanut jo lähteä asioita niin kuin tuhkana tuuleen, niin koko maassa neliöhinta tällä hetkellä, vaikka me ollaan jo tultu siis vähän alas, niin jos se ennen oli se 1900, niin tällä hetkellä se on 2366. Eli siis hinnat on noussut vuodesta 2009 koko maassa 22%. Oho. Se on kuitenkin noussut. On. Mutta pääkaupunkiseudulla, neliöhinta on keskimäärin 4468, 4,5 tonnia. Eli 54% nousu. Ja sitten muualla Suomella 1756 €, eli 12% nousu. Eli jos me nyt puhutaan siitä, otetaan nyt tämä pääkaupunkiseutu, kun se on niin kuin räväkkäin, niin tällä hetkellä pääkaupunkiseudun neliöhinta on se 4,5 tonnia. Jos me mennään takaisin menneisyyteen, niin se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi päätyä johonkin alle 3 tonnin neliöhintoihin. Eli siis periaatteessa niin kuin pitäisi puolittua kämppien hinnat. Siis ihan sillä logiikalla, että se ostovoima on nyt sitä samaa kuin mitä se oli 14 vuotta sitten. Ja jos se ostovoima on sitä, niin se tarkoittaa sitä, että tänä päivänä ei enää niin kuin pystytä ylläpitämään tällaisia hintatasoja tietenkään, koska kenellä niin kuin suurella porukalla, siis kollektiivisesti, niin meillä ei enää varaa tällaisiin 4,5 tonnin neliöhintojen pääkaupunkiseudulla. Eli tämä oli tämmöinen nopea vaan tämmöinen neliöhintatarkastelu tähän aiheeseen. Joo. Nyt otetaan seuraavaksi semmoinen tarkastelu, eli jos nyt ottaisi lainan, tai jos ottanut lainan, vaikka pääkaupunkiseudulla 300 tonnin kämppään, eli laina, missä on tasaerä, 300 tonnia ja maksuaika 25 vuotta. Tämmöiset speksit. Yes. Eli jokainen erä on saman suuruinen ja sillä korolla mennään mikä 300 tonnia tasaerää, 25 vuotta. Kyllä. No sitten silloin kun tämä korko, eli sanotaan nyt se viitekorko plus marginaali oli vaikka prossan tasossa, eli oltiin niinku reilun vuoden takaisessa ajassa tässä esimerkkinä, niin silloin se kuukausierä oli semmoinen 1131 € tämän laskurin mukaan. 1101 €. 1131 €. Okei, yes. Mutta nyt kun tilanne on se, että viitekorot huitelee missä huitelee, niin pistetään nyt ihan reippaasti 5% ja katsotaan tätä kuukauserää tästä. Eli siinä on marginaali plus viitekorko. Se on pompannut niin kovasti tässä. Niin se samat speksit, eli tasaerä 300 tonnia, 25 vuotta 5%, 1754 €. Eli tästä kasvua tähän kuukauserään pitäisi kaivaa yli 623 €, eli se on noussut 55% tässä ihan lyhyessä ajassa. Eli sun kuukausikulu, lainanhoitokulu mielessä on noussut 55% niin kuin käytännössä vuoden sisään. No käytännössä vuoden sisään.
Ja sitten mä en edes puhu tässä nyt taloyhtiölainoista, enkä niinku yhtiövastikkeista, enkä tonttivastikkeista, enkä mitkään. Niissäkin on nousu, mutta katsotaan nyt ihan vaan sillä tavalla ravihevosen läpät silmillä tätä kuukausierää, kun sitähän kaikki tuijottaa. Kyllä. Eli paljon mulla tulee nettopalkkaa, pystyykö mä tuon kuukausierän maksamaan? 1,5 vuotta sitten sä katsot, että 300 tonnin kämppä, niin en mä olisi kiinnostunut ostohinnasta, mä katson vaan kuukausierää. Se on ton verran. Se on tonni 100. Niin, se kelpaa mulle. Mutta nyt jos katsottaisiin tällä hetkellä, tällä 5%, niin millaisen kämpän mä saisin tuolta markkinoilta, niin pitää mennä alle 200 tonnin kämppä, jotta se kuukausierä painus samalla tasolla, eli tuohon 131 euroon. Eli 300 tonnista 200 tonniin. Ja tämä on se niinku todellisuus nyt. Että kun nämä on inflatoitunut, tämä ostovoima on kadonnut suurimmaksi osaksi tällä hetkellä näiden korkojen takia. Eli sama tyyppi, joka 3 vuotta sitten ehkä. Sanotaan vaikka 3 vuotta sitten. Okei, kattokämppää. Niin silloin oli niinku varaa niillä tuloilla, mitä siis oli. Koska korko oli lähellä nollaa, niin silloin oli varaa ostaa sen 300 tonnin kämppä. Ottaa sellaisen lainan ja maksaa siitä se 1100 ja risat. 31, joo. 31 kuussa. Ja nyt sitten, koska korot on noussut, niin silloin enää vastaavasti, jos se sama tyyppi niin kun tekisi sen saman sijoituksen ensimmäistä kertaa niin kuin nyt, niin se olisi 200. Eli siitä on niin kuin lähtenyt ostovoimansa kolmannes kämpän hinnasta. Joo. Tai lainan hinnasta. Joo. Tai lainan määrästä. Kyllä. Eli sanotaan nyt vaikka semmoinen kohde, taloyhtiö lainaa siellä 2/3 ja sitten tätä oikeasti, tätä myyntihintaa se 1/3. Niin periaatteessa hänellä olisi varaa tehdä kaupat ehkä siitä 1 eurolla. Se olisi se, niin kuin se myyntihinta ja hän ottaisi kontolle ne taloyhtiölainat siitä, mitä olisi 2/3 siitä. Se on se niin kuin velaton hinta tässä. Joo. No kyllähän tämä nyt näkyy markkinoilla. Kiinteistövälittäjät yrittää tarmokkaasti kertoa, että hei, meillä on paljon renkaanpotkijoita ja tiedätkö, ovenkahvan kokelijoita ja niinku porukka. Nyt on ostajamarkkinat. Ostajamarkkinat ja tämmöistä. Kyllä hinnat lähtee nousuun vuoden lopussa. Ja Sitten nämä rakennusliikkeet, millä on myymättömiä kohteita, ne maksaa niinku vuoden tai 2 vastikkeita siitä, että tuut, siis ihan näitä yhtiövastikkeita, että tuut asumaan siihen kämppään tai teet nyt kaupat ja niin poispäin. Ja tämmöistä, kaikki tietää, että se oikeat hinnat, niin ne ei nyt ole mitään enää 2020 vuoden hintoja, vaan nyt ne on 2009 vuoden hintoja. Että nämä ostajat, jotka siellä pyörii, niin harvalla niillä on oikeasti sitä pätäkkää. Mutta se, että mä juttelin yhden asiasta tietäväisen kanssa, niin loppupeleissä nämä tämmöiset julkisesti kuluttajille annettavat alennukset näistä kämppien hinnasta, niin nämä on näitä ehkä 5 tonnia, 10 tonni per luukku. Mutta sitten tämmöiset isommat sijoittajat, niille tarjotaan könttänä 20 tai jopa 25% asuntojen velattomasta hinnasta silloin, kun ne ostaa semmoisia pitkään myymättömiä kohteita, uusia kohteita, vähän sikin sokin. Että siellä niin nämä nimellishinnat, millä niitä lähdettiin myymään, ei ollenkaan päde. Ne haluaa pois ne taseesta. Tässä on tulos kesäkuun loppu. Taseet pitää olla tyhjänä. Makso mitä makso. Nyt voi ottaa niitä tappioita sinne sisään, mutta me ei voida niin kuin näyttää, että meillä on tuhansia jotain myymättömiä kohteita täällä. Ne on pakko siivota veke. Siis, että täällä on oikein sellainen niin kuin fire sale päällä täällä asuntomarkkinoilla. Ja sitten tulee heijastua sitten siihen, että jossain vaiheessa, tai siis eihän näillä nyt firmoilla mitään järkeä rupea mitään uutta tekemään tähän konkurssiin. Näillä koroilla, näillä ostovoimilla, kuka ne ostaisi näillä hinnoilla? Tiedätkö, että se kämpän rakentaminen maksaa se, sanotaan nyt tämmöinen 300 tonnin luukku. Se kämpän rakentaminen maksaa varmaan 250-270, niille jää sen pieni marginaali siitä sille rakennusyhtiölle. Mutta ostovoimaa 200, niin eihän se toimi tämä homma. Ei siellä, niin kun teet nyt uusia kohteita, niin ei niitä kukaan osta. No ei niin, ja niin kuin me tiedetään edellisestä jaksosta, tai tästäkin on keskusteltu, niin sen lisäksi, että niin kuin tällainen laskennallinen ostovoima on haihtunut tuhkana tuuleen, siis tosiaan 8,1% niin kuin noin niin kuin kaiken mahdollisen keskiarvon mukaan kansalaisten ja eri tilanteiden ja kaiken näköisten palkankorotusten ja inflaation nettomääräisesti, niin se 8,1%. Niin jos sä menet ruokakauppaan, niin mä väittäisin, että se on niin kuin lähemmäs 50% ja muuta tällaista, että niin kuin tietyillä osa-alueilla niin se inflaatio on huomattavasti
isompi ollut ja se ostovoiman heikkeneminen vastaavasti huomattavasti merkittävämpää. Ainakin meillä mittaan niin kuin ruokakasseissa, niin se yksi ruokakassi maksaa nykyään aina se 60 €. Ennen vanhaa saa 2 kassia 70 €. Nyt sellaista 2 kassia, niin se on niin kuin aina sen päälle 100. 3 kassia on niin kuin toista hunttia, tai siis yli 200 €. Tietyillä osa-alueilla siis tämä ostovoiman hupeneminen on vielä tiukempaa. Et pahinkin niin puusilmä rupeaa pikkuhiljaa huomaamaan, että kyllä tässä on jotain mätää, tämä ei ole se niin kuin sama. Et me ollaan nyt oikeasti... Mutta siis tämäkin on huomioitu tuossa, niin kun lasketaan kaiken mahdollisen keskiarvon niin kuin ostovoiman katoaminen, niin se on siinä 8,1, olkoonkin, että tietyllä osa-alueella se on enemmän ja toisella vähemmän. Mutta sitten kun tähän lisätään, siis tämä niin kun, esimerkiksi just, koska nyt asunnot on sellainen niin kun yksi suurin kuluerä, mitä ihmisillä yleensä on, ehkä joissain määrin auton jälkeen, mutta fiksujen ihmisten kohdalta, niin se on asunto ja asumisen kulut on niin kuin ne suurimmat kulut, mitä sulla on. Niin sitten jos sulla on auto armeijassa, jos sä oot sellaisessa uudessa asuntoyhtiössä osakkaana, eli sä oot ostanut kämpän niin kuin uudesta asunnosta, jossa on ollut niin kuin, rahoitusvastike on ollut lähellä nollaa, koska sulla on ollut lyhennysvapaata ensimmäiset 5 elinvuotta. Korko on ollut 0 silloin, kun asuntoyhtiölainan korkokin on ollut lähellä nollaa silloin, kun sä ostit sen kämpän. Niin nyt kun se asuntoyhtiön laina on noussut lähes niin kuin 0 johonkin 5, ja sitten korko siitä nousu. Korko siitä nousu niin kuin lähes niin kuin 0-5, ja sitten nämä asuntoyhtiölainan lyhennykset, jotka on ollut jäissä niin kuin 5 vuotta, niin nyt tulee maksuun, niin sehän nostaa sitä rahoitusvastiketta ihan jäätävästi, ja se tarkoittaa sitä, että sun ostovoima katoaa myös sitä kautta, että on tällaisia niin kuin viritelmiä, jotka niin kuin käytännössä voi johtaa siis ihan oikeasti siihen, että niin kuin uudisrakennuksesta ei saa kämppää myytyä, koska sen kaksion rahoitusvastikka on jossain 4 tonnissa. Joo. Siis tämä on niinku till. Ja rehellisesti sanottu, siis kämppien hinnat, tilastot, se on niinku tilasto, emävale vai mitä se nyt meni oikeasti? Niin. Eli, nämä laahaa niin perässä ja tämmöiset könttädiilit, ne ei edes näy missään tilastossa, millä hinnalla niitä kauppoja käydään isolla volyymilla. Voi melkein sanoa, että koronan alettua, jos olet kämpän ostanut, niin saat tappiolla siinä. Melkein kohde kuin kohde. Totta kai voi jotain helmiä olla ja jotain hyviä diilejä sun muuta, mutta näin se vaan nyt on. Ja sitten se on vielä tappiolla se hinta ja nyt sulla on vielä isommat korot maksettavana siitä. Kyllä. Kyllä tämä on niin kuin vähän masentava tilanne kaiken kaikkiaan. On. Ja jos sä oot kuluttaja-asiakas pankissa, sulla on niin kuin oma asuntolaina, niin onneksi sulta ei voida vaatia lisää vakuuksia. Se on sentään niin kuin sellainen hyvä juttu, että nyt sitten jos niin kuin kämppien hinnat tippuu 1/3 tai 50%, niin pankki ei voi tulla vaatia sulta lisää vakuuksia, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että ne ottaa sen sun kämpän haltuun. Mutta jos sulla on niin kuin sijoitusyhtiö, joka omistaa ehkä sitten tuosta uudisrakennuksen kämpistä ehkä sen 1/3, niin, ja niiden hinnat arvo laskee. Niin sieltä tulee jo niin silloin pankki voi sijoitusyhtiöltä ihan hyvin, tai ei ihan hyvin, vaan tulee vaatimaan lisää vakuuksia. Eli niin sun pitää sitten olla jotain vakuutta, joka ei liity asuntoihin siinä sijoitusyhtiössä. Mutta onneksi nyt kuitenkin kuluttaja-asiakkailta ei voida vaatia, koska muut lisää vakuuksia, kun asuntojen hinnat tippuu, koska se tarkoittaisi käytännössä sitä, että jos sä oot ostanut 500 000 asunnon Helsingissä, siis käytännössä jo 2 tai 3 hyvältä alueelta, niin, ja hinnat puolittuu, niin se tarkoittaa sitä, että sun pitäisi niinku tuoda sitten niinku, 200 tonnin edestä niinku lisää vakuutta jostain. Sen niin mistä ei ole sitä vakuutta tällä hetkellä? Joo, jostain pankkitililtä tai kesämökki tai joku systeemi, jota sulla ei ole. Sehän menee osa niistä pakkomyyntiä siinä tilanteessa. No siis näiden sijoitusyhtiöiden osalta menee ja sitten me päästään tähän
ongelmaan, että jos sulla on niin kuin taloyhtiössä kolmannes asunnosta on sijoitusyhtiön omistuksessa ja se menee nurin, niin mitä sitten, koska jäljelle jäävät osakkaat sitten kantaa senkin rahoitusvastikkeet. Tämä on niin kuin siis tällainen, tässä on kyllä, tämä korttitalo on kyllä siis niin kuin tippumaan päin, että niin kuin ei ole mitään rajaa ja se kraateri, mikä siitä syntyy, on niin kuin ihan absurdi, jos tässä huonosti käy. No keskituloisethan on ihan kusessa tämän homman kanssa. Sitä me ollaan puhuttu jo aikaisemmin tässä Rahapodissa. Mutta tiedätkö, ketä tämä tilanne oikeasti saattaa jeesata? No? Vähävaraisia ja opiskelijoita, koska nyt on paljastunut se, että jos esimerkiksi yhtiövastike tai rahoitusvastike nousee kovasti näiden lainanhoitokustannusten takia, ei lyhennysten, vaan lainanhoitokustannusten takia, niin Kelan taikaseinä. Kelan taikaseinästä voi saada tukea niiden maksuun. Siis eli niin kuin omistusasunnon? Kyllä, omistusasunnon. Omistusasunnon lainanhoitokuluihin? Kyllä, no siis näitä, korkomaksuihin niistä. Lainanhoitokuluihin, niin, ei lyhennyksiin. Niin, eli rahoitusvastikkeessa, jos sun pitää maksaa näitä taloyhtiölainoja, missä korko on pompannut, niin Kela tulee jeesiin. Okei. Että loppupeleissä opiskelija, joka aloittaa nyt vaikka syksyllä jossakin, niin mietipä tämmöistä tilannetta. Vanhemmat takaa tämmöisen uudiskohteen, missä on hemmetisti taloyhtiölainaa, semmoisen, mikä on nyt jäänyt sinne taseeseen, se ostetaan eurolla joltain rakennuttajalta, tuut sit sinne, sen jälkeen opiskelijan tuet ja sen jälkeen sitten kun opiskelija voi sitä asumistukea hakea siihen, niin sitten ei muuta kuin taikaseinästä vaan näihin korkomaksuihin lisää rahaa. Katot vaan, että se koko korttitalokuvio ei romahda kasan, että joko teet itse töitä tai sitten vanhemmat piffaa niitä lunastuksi. Mutta tämä on nyt semmoinen uusi nyanssi, mitä ei ollut esimerkiksi vaikka pari vuotta sitten. Okei. Mitäs Miika, jos mekin lopetetaan nyt vaan nämä duunin tekemiset, kun eihän tässä niinku mitään järkeä tästä touhussa. Mennäänkö mekin etsiä sitä taikaseinää jostain, mikä ratkaisee kaiken? Niin. Se on varmaan pakko. Siis kyllähän tuo nyt aika hurjalta kuulostaa, mutta se on selvää, että niillä, joilla on niin kuin jotain niin kuin tällaista taloudellista vahvuutta, riskinottokykyä, niin on viileästi sanottuna riskinottokykyä, niin kohta voi olla kämppiä niin kuin myynnissä niin kuin todella halvalla. Ja se nyt on selvää, että jos sä nyt on ostamassa kämppää, niin kuin pyyntihinnasta vähintään kolmannes veksi. Älä hyvä ihminen tarjoa niin kuin, mitään muuta niin kuin pyyntihinnasta kolmannes vähintään veksi, jos sitäkään. Niin mun mielestä tällä hetkellä asunnon ostaminen pitäisi tehdä sillä tavalla, että sä et edes käy katsomassa niitä. Sä vaan teet bide jälkeen kolmannes veke niistä hinnoista. Jossain on se motivoitunut myyjä, joka tarvii ne rahat. Ei sillä ole mitään merkitystä, mihin se tarvii ne. Se tarvii ne. Sä ostat sen 300 tai viime vuonna 300 tonnin kämpän 200 tonnilla, mutta se tarvii sitä toistoa. Älä jumi siihen niin kuin yhteen luukkuun. Äläkä mieti sitä, että se on niin kuin törkybidi, dogibidi, niin kuin, että se on noloa, koska tuolla on nyt markkinoilla ihmisiä, jotka oikeasti tarvitsee saada sen kämpän myytyä. Ne oikeasti tarvitsee saada sen kämpän myytyä. Ja se, että jos sä kuitenkin annat niin kuin oikein kirjallisen tarjouksen, joka on sitten sen kolmannes alempi kuin mitä se pyyntihinta on, niin se on kuitenkin mahdollisuus sille myyjälle myydä siihen hintaan. Sä roudaat sille pöytään mahdollisuuden myydä se kämppä, joka ei mene kaupaksi. Et sä teet hyvää siinä. Ja se, että jos joku ottaa pataan, niin ei se ole niin kuin se ostajan vika. Ja sitten tässä, älkää menkö siihen vipuun, on myyntihintoja ja velattomia myyntihintoja. Me puhutaan koko ajan velattomista myyntihinnoista niin, tässä. No joo. Että varsinkin näissä, missä on niin kuin taloyhtiölainaa, niin se myyntihinta voi olla vaikka 100 tonnia ja sitä taloyhtiölainaa 200 tonnia. Niin semmoisen 30 pinnan alennus siihen tarkoittaa, että se kauppa tehdään sillä myyntihinnalla 1 euro siitä, jolloin sille ostajalle jää ne 200 tonnia taloyhtiölainat maksettavaksi. Juuri näin. Mutta tätä se on, kun se ostovoima nyt on mennyt. Ja tässä voidaan miettiä, että ketä saadaan syyttää.
sitten, että kukaan ei ole ilmoittautunut käsipystyssä vielä, että chori, että nyt virhemerkiksi, mutta ainahan sitä voi johonkin suuntaan vähän katsella, että kuka täällä on sössinyt matkan varrella. Juuri näin. Mutta ei mitään, hei, tämmöistä tänään. Tässä meni hienosti tunteroinen näiden aiheiden parissa, niin laittakaa palautetta #rahapodi@nuude.fi. Laitatte sillä valkoisella tai mustalla joutsenella tai kirjekyyhkyllä tai vaikka faksilla, jos löydätte numero jostain, niin katsotaan mitä keksitään ensi viikoksi. Yes, moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.